Olemme saaneet paikalle kansanedustaja Ville Tavion. Tervetuloa. Kiitos. Olette tehneet lakialoitteen, niin kerrotteko lyhyesti, mikä on sisältö? Tässä vaikeutetaan Suomen kansalaisuuden saamista yhdellä kriteerillä, eli tämä asumisaikavaatimus. Nykyään edellytetään, että maahanmuuttaja on asunut 5 vuotta Suomessa, tai sitten turvapaikanhakijoiden tai pakolaistatuksen saaneiden kohdalla niin ainoastaan 4 vuotta. Niin perussuomalaiset esittävät, että tämä aika tuhplattaisi ja otettaisiin niin, että pitää olla 10 vuotta asunut Suomessa ennen kuin voi saada kansalaisuuden. Onko tämä nykyinen voimassa oleva laki niin suhteessa muihin Euroopan maihin ollut löysä vai kireä? Aika löysä, koska jos katsotaan, niin useissa EU-maissa on kireämpi taso. Esimerkiksi Itävallassa on tämä 10 vuotta, Saksassa ja Tanskassa sen sijaan on 8 vuotta ja Saksassa on myös toinen 9 vuoden aikaraja. Eli nekin olisi huomattavasti Suomea tiukempia. Eli Suomi on tässä niin kuin maahanmuuttopolitiikassa löysä ja se on oikeasti aika merkittävä ongelma, että Suomen kansalaisuuksia jaetaan niin kuin liukuhihnalta. Pyritäänkö tällä nimenomaan vaikuttamaan niihin vetovoimatekijöihin, jotta Suomeen ei kohdistuisi niin paljon maahanmuuttoa, esimerkiksi kolmansista maista ja nimenomaan humanitaarista maahanmuuttoa? Joo, sehän on nimenomaan ongelma, että tänne nimenomaan turvapaikanhakijat tulee myös siksi, että he tietää, että täällä saa aika lyhyen asumisen jälkeen tämän kansalaisuuden. Ja sitten nykyisen lain mukaan, kun saa Suomen kansalaisuuden, niin silloin ne perheenyhdistämiset on helppo tehdä. Eli tämä on huomattava vetovoimatekijä. Mutta tässä on myös se, että meidän täytyy ajatella tätä myös niin kuin sen kannalta, että jos saa Suomen kansalaisuuden, niin silloin ei voida enää karkottaa. Eli henkilöt, jotka tekee rikoksia, niin sitten todetaan, että ne onkin ehtineet saada jo Suomen kansalaisuuden. Ja tämä on aika mun mielestä iso tämmöinen niin kuin vajaavuus tässä nykyjärjestelmässä. Kyllä, kuulostaa tärkeää ja toivotaan, että saadaan lakialoite eteenpäin. Kiitoksia haastattelusta. Joo, kiitos.